Hei! Sairaan kiva, että olet tullut katsomaan tämän seuraavan videon ja mä olen erityisen innoissani, voiko sinä olla erityisen innoissaan siitä, että mulla on täällä Eetu aka Ed Speaks ja sanonko mä hei sua Eetuks vai? Ihan miten sä itse haluat, Eetu on varmaan ihan. Me kuitenkin tunnetaan jo ja näin, niin kyllä sä voit ihan nimellä sanoa. Koska Ed Speaks on aika pitkä ja siinä on paljon niitä Joo, se on vaikea suomalaisen suuhun. No mutta se on tarkoitettu, että se näyttää hyvältä Niin netissä, eikö kyllä. niin? Mä arvasin. Tämä on siis video, missä mä esittelen mun oman tutustumispelin. Tää on siis ihan niinku peli, eli ei mitään pelleilyä, vaan niinku tässä pelataan pisteistä ja oikeasti samalla myöskin tutustutaan totta kai toiseen ihmiseen. Elämän pitää olla aina tavoitteellista, pisteet aina. Eli me esitetään toisillemme väittämiä. Semmoisia juttuja, mitä me uskotaan, että pitää paikkansa siitä toisesta ihmisestä. Ja mehän ei silleen niinku tunneta toisiamme. Ei. Muuta kuin ehkä just videoiden kautta, jos on katsonut jotain. Näissä väittämissä on se kiva juttu, tiedäkö, että ne kertoo myös aika paljon sen väitteen sanojasta, eikä pelkästään siitä niinku vastaajasta. Tästä tulee siis toinen video tämän jälkeen aiheesta, jos väittämä on väärin, niin sitten saa sellaisen niin kuin sakkokysymyksen esittää toiselle. Eli nyt eka väittämät, sitten seuraavalla videolla sakkokysymykset. Ja katsotaan paljon niitä tulee. Aloitaanko me vaikka? Sä voit aloittaa, ole hyvä. Noniin, tää on aika paha. Okei, no niin. Mä uskon, että sä oot joskus halunnut olla Pokemon-kouluttaja. Ajat niinku, että se tapahtuisi oikeassa elämässä. No siis, että olisi semmoinen maailma, missä niin. Voisit olla Pokemon-kouluttaja. Kyllä. Okay. No toi on itse asiassa ihan totta. Mutta toi on aika tommonen, että kukapa ei olisi halunnut ehkä olla. Sä oot nyt ottanut aika helpon tähän. No kun mä ajattelin, että lähdetään lämmittelemään tämmöisellä, niin kuin, ei millään, niin kuin, että olen harkinnut Pokemon-kouluttaja sillä ihan safe. Okei. No joo, mutta kyllä mä oon. Mä itse asiassa edelleen pelaan Pokemon Gota vieläkin mun puhelimella. Noniin. Koiran kanssa kun kävellään, niin aina peli auki, niistä on kerättyä kaikkea. Oon halunnut pienenä ja oon tainnut leikkiä jossain meidän lähipuistossa. Heitellä jotain styroksipalloa, minkä mä oon maalannut Pokepalliksi. Aika nerokasta. Mikä on sun lempipokemon? Lempipokemon? No sitä mä en osaa sanoa. Snorlaxissa on sitä jotain, kun se vaan nukkuu ja se on iso kokoinen ja se pitää herättää sillä huilulla. Se on kyllä kova. Se on kova. Se on mun mielestä aika hellyttävä tapaus. Okei. Alright. No sait oikein heti. Olin oikeassa. Okei, no mullakin on onneksi yksi tämmönen aika helppo, tai siis tämmönen, mikä mä uskon. No, katsotaan. Sä tiesit ensimmäistä kertaa, kun sä aloit pelaamaan tietokoneella jotain peliä, mistä tykkäsit. Mä en ole ihan varma mikä se on, mutta sä oot pelannut siis WoWia. Ja silloin kun sä aloit pelaamaan ensimmäistä kertaa jotain peliä, missä sä koit olevasi hyvä, tai sulla oli haaveena se, että sä haluaisit pelata työksesi. Tuo on niinku oikeesti tosi hankala. Että niinku miten tavallaan vastaisi, koska mä en ole halunnut olla maailman parasta, siis se ei ole silleen niinku raivannut mua vaan hetken aikaa elämässäni. Siitä on oikeesti niin kauan, että mä en tajunnut, että niin minkä voi tehdä. ikäinen sä olit silloin? Mä olin 10. Tai kun en mä tiedä oikeesti mitä mä oon ajatellut, mutta ei mulla ollut siinä semmoista niinku tavallaan niinku haluan olla tietokonepelaaja tai haluan tehdä tätä työkseni. Mutta mä sanoisin, että tää on niinku ehkä 50-50. Se oli tosi hyvä. Up to you, saanko pisteen? No musta saat puoli pistettä. Okei, puoli pistettä. Puoli pistettä. Noniin. Mulla ei ole näin hirveän diippejä, kun mä en ole ihan varma, että uskallanko mä lähteä tänne heittää sellaista ihan hullua, mutta... No, kyselet jotain kivaa ja mulla on kaikki syvällisimmät täällä. No niin, okei. Kaivetaan sit kaikki ulos. Silleen, että sun kanavan seuraajatkin löytää sut uusia. Tää voi tai ei oo syvällinen. Okay. Riippuen siitä, että onko tää sulle tärkeä asia vai ei. Sä et oo koskaan halunnut asua ulkomailla. Ainakin se on käynyt ajatuksen tasolla mun päässä. Mä olen, totta kai, kaikki me ollaan varmaan niinä kylmimpinä ja pimeimpinä ja märkinä hetkinä tuolla ulkona talvella etenkin täällä Suomessa mietitty, että kumpa mä asuisin nyt Espanjassa. Mut kyllä mä koen, että mä oon ollut tosi tyytyväinen ja mä oon ollut tosi niinku etuoikeutettu, kun mulla ei ole koskaan ollut mitään ongelmia tässä yhteiskunnassa tai täällä meidän rakkaassa kotimaassa. Et mä oon saanut kaikki palvelut, mitä mä tarviin. Mä oon terve, mun lähimmäiset voi hyvin ja mä oon saanut koulutuksen ja mä oon saanut hyödyntää niitä asioita, mitä tää yhteiskunta meille tarjoaa täällä Suomessa suomalaisille. Niin en mä halunnut kyllä koskaan asua ulkomailla. Mä oon aina haaveillut, että olisi tosi siistiä varmaan, mutta se on silleen niin aika hetkellistä. Et en mä kyllä oo ihan oikein. Sä vaikutat siltä, että sä oot niinku tyytyväinen siihen niinku settingin, mikä sulla niinku tietyllä tavalla on. Et sulla ei ehkä semmoista, että sä haaveilet tiedätkö, jostain, niinku, joka on jotenkin tosi niinku erilaista. Joo, ei. Mä oon aika simppeli mies, aika simppeleillä mielenkiinnon kohteella. Et ne asiat, mistä mä tykkään, niin ne voi toteuttaa Suomessa. Ja tällä hetkellä esimerkiksi on se, että mä saan pelata videopelejä ja työkseni periaatteessa ja tehdä videoita. Niin kyllä,
Aika hyvä, sä oot aika hyvä näin. Säkin. Toi on niin safe, tuossa Pokemon. Syy sun nykyiseen ylipositiivisuuteen, älä ota sitä silleen huonona, vaan Se on hyvä termi. Se on mun mielestä hyvä termi, ja siis se on tosi ihailtava. Ja hymyilyyn ja siihen, että susta säteilee semmoinen hyvä mieli ja sä oot tosi positiivinen kaikille. Niin syy siihen on se, että sä oot kukistanut jonkun sun nuoruusvuosien jonkun angstiajan. Ja sit sä päätit, että mä en enää ikinä halua nököttää. Eetu, sä oot uskomaton ihminen. Rakastan näitä kysymyksiä, ne on niin hyviä. Ei vitsi, mullekin olisi pitänyt tykittää kaikki mun tämmöiset jutut sinne, mutta sitten mä ajattelin, että en mä nyt voi toista ihmistä piinata, jos se ei olekaan tämmönen ihminen. No, toivottavasti tää ei piinaa sua. Ei todellakaan. Siis kyllä. Ja kaikilla on nuoruudessa joku angsti, totta kai. Ja kaikilla on elämässä joku angsti. Mutta että toi on ehkä enemmänkin se, että mä oon päättänyt, että millaisella ajatuksella mä tavallaan ruokin itseäni. Koska kyllä. Mun mielestä onnellisuus on, millaisen fiban mä haluan antaa ulospäin, mitä mä haluan itse ajatella itsestäni, koska tavallaan se angstisuo, mikä siellä on, niin se on aika syvä. Ja sitten kun se lähtee rämpimään, niin sit siellä on helppo olla ja tykätä niistä ajatuksista, jotka on negatiivisia. Tää on nimenomaan päätös, minkä mä olen tehnyt itselleni. No niin, sieltä se tuli. Sä oot päättänyt. Mä oon päättänyt. Sä oot tietoisesti lähtenyt muuttamaan sitä sun omaa asennetta elämään. Hei, se oli sit varmaan oikein. No, se on tosi oikein. Ja mä tykkäsin ihan sikana tosta, mitä olet oikeesti muotoillut sen. Koska angsti oli sellainen sana, mitä se oli ihan hullun muotisana muuten. Niin oli, ei enää ole. Kyllä. Siksi mä sanoin sen, koska sä oot vähän vanhempi ja sä tiedät. Tää on ollut meidän aikoihin silloin. It's our word. Kyllä, joo. Siis teini-angsti-kruik oli semmonen semmonen yhdistelmä, mikä kyllä, it was here. Deep. Ei vitsi, nyt mua oikeesti harmittaa nämä mun kysymykset. Ihan sairaasti. Oot ollut joskus kotiarestissa? Valitettavasti en. Se on semmoinen asia, mitä paljon elokuvissa, TV-ohjelmissa ja kaikessa aina, että lapsille ja nuorille annetaan kotiarestiin. Mä en koskaan saanut varsinaista kotiarestia. Mä en tiedä miksi. Ehkä sitä ei koettu oikeanlaiseksi rangaistukseksi. Kyllä mä tein hölmöjä juttuja, mistä mä sain kuulla, mutta ei koskaan tullut kotiarestia. Joo, ei mulle ikinä ollut ja mä oon periaatteessa vähän kade siitä. En mä tiedä miksi, mutta silleen, että miksi kaikki muut sai, mutta mä en ikinä saanut sitä. Tosi outoa kyllä. Sä voit ehkä pyytää joku Ville antaisi sulle vähän kotiarestia. Joo, tää toimisto. Sä poistat täältä mihinkään. Mut kun mä en ehkä ikinä tehnyt oikein varsinaisesti mitään tuommoista. Oliko sellainen kiltti lapsi? Tai aika kiltti kyllä. Aika nössö. Nössö-tyyppi aina ollut. Aika semmoinen pehmoinen kaveri. Mut ei, valitettavasti väärin. Okay. Väärin. Sä oot ollut joskus jälki-istunnossa, mutta täysin väärin perustein ja se oli sun ainoa kertas, jota sä myös häpeät, koska se oli täysin väärin perustein ja se oli sun mielestä, se ei ollut reilu, että sä sait sen, koska sä et olisi ansainnut sitä. Ai vitsi. Tää on nyt paha, koska tästä on taas silleen, että mulla ei, siis väärin on se, että mä häpeisin sitä. Koska siis mä en ole varma, että oliks tää, että tuliko siitä kotiarestiin vai miten se meni. Mutta se oli just joku, tiedätkö, että koko luokka tyyliin pistettiin. Joo. Ja totta kai siinä kohtaa kokee, että se on tosi epäreilua. Joo. Ja mulle siis reiluuden käsitys on semmoinen mun elämässä semmoinen jotenkin, tiedätkö, että se ei ole ehkä ihan normaaleissa leveleissä. Siksi mä uskon, että että jos mulla olisi käynyt noin, niin mä muistasin sen. Okay. Tuo oli tosi hyvä. Väärin meni. Väärin meni. Mutta oot ollut joskus jälkeensä. Mun mielestä kai mä oon ollut. Mutta siis meidän koulussa ei annettu oikeastaan ollenkaan jälki-istuntoa. Oikeesti, että se oli jotenkin... ihmiset ei varmaan jotenkin uskonut siihen. Joo, jossain koulussa ei anneta, sitä ei just uskota. No niin, nyt mä yritän muistaa, mä keksin ihan sairaan hyvän kysymyksen, tai siis väittämään sun. Siis tiedätkö, että kun ne sun kysymykset on semmosia, että tiedätkö, sielu tekee hyvää. Ja mun kysymykset on semmosia, että tykkäät puraisista karkeista. Sua on joskus koulukiusattu. No, riittääkö joku yksi kerta, että joku sanoo ilkeästi jotain, vai onko se semmoista systemaattista? No mä olisin väittänyt systemaattista. Niin siinä tapauksessa sitten oli väärin. No joo, se oli väärin. Mua ei ole kiusattu. Mä oon ollut tosi onnekas siitä. Ne tarinat, mitä on koulukiusaamisesta. Se on ihan kauheata ja tosi epäreilua, koska ihan mitä ihmettä. Mulla on vaan vaikea käsittää, että mistä se oikein tulee. Mua on haukuttu pari kertaa jotain tyyliä porkkana pää. Ei sen pahempaa melkeinpä. Kyllähän se silloin on tuntunut pahalta kakkosluokkalaisena tai jotain, jos joku yhtä luokkaa sitä vanhempi sanoo, niin, mutta ei sen enempää. Mä olin tosi onnekas. Varmaan myös sen takia, että mä olin niin huomaamaton ja harmiton tyyppi siellä koulussa. Mä en ollut ikinä äänessä eikä
Joo, ei. Mä oon se tyyppi, joka siellä takapenkillä hiljaa. Ja vaikka mä tietäisin sen opettajan kysymyksiä ja vastauksia, mä en todellakaan nosta kättä ylös, koska muuten kaikki kattoo mua ja mä en halua sitä. Niin, mä olin sellainen tyyppi, under the radar. Tää on oikeesti ihan sairaan siistiä, koska tekee kuitenkin oletuksen niin toisesta ihmisestä, että minkä tyylinen se voi olla niin videoiden perusteella. Ja mä, niin, koska siis sä oot ihan älyttömän tämmönen niin avoin ja hyvä esiintymään niin näillä videoilla, mutta sit nyt mä niin huomaan, että tavallaan mistä sä niin tuut, mikä on semmoinen niin aika ehkä semmoinen niin sisäänpäin kääntynyt, oisko? Joo. Mä oon hyvin erilainen ihminen nykyään. Mä oon tavallaan niin siinä vaiheessa, kun mä tekee videoita ja niin kun se lähti oikeasti käyntiin, niin mä muutuin tosi paljon. Mä oon kasvanut niin ihmisenä ihan älyttömän paljon enemmän kuin koskaan. Niin kuin. Mä aloitin videoita jo mitä 21-vuotiaana. Mä oon kasvanut tässä nyt tämän vajaan 7 vuoden aikana, kun mä oon tehnyt videota enemmän kuin mä oon koko mun elämäni ensimmäisenä 21 vuotena. Mä en tiedä mitä se 21 vuotta oli, mutta sit sen jälkeen vasta on tapahtunut. Siltä se tuntuu vähän. Et tietyllä tavalla sä et ole niinku elänyt. En mä oon elänyt oikeesti ennen tätä. En mun mielestäni. Tai siis mä oon aina ollut siis se tyyppi. Nyt mä paljastelen tässä, mutta mä oon aina ollut se tyyppi, joka niinku on ollut tosi varovainen ja ei ole ikinä luottanut itteensä missään mitä tekee ja semmonen just niin kuin mä sanoin, ujo hiljainen poika. Ja tää on niinku eka asia videoiden teko oli ensimmäinen asia, mistä mä sain niinku itsevarmuutta. Ja mä olin silleen, että vitsi, mähän on tässä oikeesti ihan hyvä, koska kaikki sanoo, että tosi kivoja videoita, on tosi hyvä ja bla bla bla. Ja sit mun piti oppia hyväksyä se, että joku oikeesti tykkää siitä ja mun täytyy sanoa itsellenikin, että sä oot hyvä tässä. Wow. Joo. Oikeesti? No, se on ihan... Kaikilla on joku tollainen juttu, mutta niinku, vitsi kuulostaa niinku oikeesti pahalta, että tavallaan että se löytyi niin myöhään tai tiedätkö silleen, no joo, että... kyllä se kuulostaa pahalta nyt kun sä sanot, mutta en mä siis kadu mitään. Mutta oishan nyt voinut vähän aikaisemmin kyllä löytää se oma juttu. Mutta sitten taas tää on se juttu, millä mä pyritän muita kannustaa ja sanoa, että hei, mulla meni näin kauan, että mä löysin sen mun jutun. Ja jos sä etit ittees vielä 14-vuotiaana ja ressat ihan hirveästi, että mitä pitäisikö sulla ottaa kuin harrastus, pitäisikö sulla tehdä mistä sun pitäisi tykätä, niin chillaa. Mä keksin sen vasta 21-vuotiaana. Niin. Sulla on koko elämä aika. Ja sitten myöskin it's okay to change your mind. Mulla on taas sellainen tällä hetkellä elämässä, että niinku, en mä tiedä mitä mä haluan tehdä ison. Tai sitten silleen, että niinku jossain kohtaa sen tietää, että joo, se on muuten niinku just tää juttu, että mä haluan rakentaa legoilla. Mutta sitten tiedätkö, että se on niinku ihan fine olla tulessa yhdestä asiasta ja sitten olla seuraavalla viikolla tykätä eri asiasta. Se on ihan normaali. Mä oon aika varma, että sua harmittaa, että sä lopetit ammattilaispelaamisen just silloin, kun e-sport alkoi kasvaa niin isoksi, että pelaajista voisi tulla oikeasti miljonäärejä. Joo. Mutta tää on itse asiassa vähän semmoinen niin kuin monimutkaisempi vastaus, koska mä lopetin sen pelaamisen sen takia, että mä tiesin, että mulle oikea valinta on lopettaa se. Miksi oli oikea valinta? Mä tarvitsin siinä kohtaa elämässä niin kuin jotain muuta. Ja tää voi olla ehkä semmoinen juttu, että mistä I can tell the story another time. No niin. Mutta mä lähdin siis vaihtoon siitä, kun mä lähdin niin kuin Paragonista. Mutta mä oon nyt jälkikäteen siis miettinyt sitä, että niin se olisi voinut oikeasti olla tosi siisti juttu, että niin olisi jatkanut sitä pelaamista ja niin rakentanut itselleen sen niin henkilöbrändin ja niin kaikki nuo jutut. Ja että mä voisin olla nyt joku striimaaja tai joku juttu. Että tavallaan mä oon vähän niin mennyt takaisin ehkä niin nyt niihin juttuihin, mitkä mä jätin silloin niin X vuotta sitten. Mutta sitten kuitenkin mä tietyllä tasolla tiedän sen, että jos mä en olisi tehnyt sitä niin henkistä kasvua siellä niin se voisi olla, että mä en olisi kauhean onnellinen, vaikka mulla olisi ne asiat. Alright, eli periaatteessa oli oikein. Se oli tosi oikein, se oli very good. Meikä vika kysyn. Sulle on vaikea itkeä. Ihan mielenkiintoista kysyä, miksi se olisi vaikeaa mulle itkeä? En mä vielä sano, onko se mulla on ihan hirveästi tuttuja, jotka ei vaan itke. Ne osaa käsitellä sitä pahaa oloa. Ja ne osaa purkaa sitä tunnetta. Ja ne osaa edes myöntää itselle, että tämä yksi asia on nyt itse asiassa niin vaikea, että mulla on niin paha olla, että mun on pakko itkeä. Okei. Ei, kyllä mä osaan itkeä. Joo, siis se on ollut kyllä semmoinen asia, mitä mä oon aina vähän ehkä hävennyt jollain tavalla, koska tiedätkö, kun se on silleen, miehet ei saa itkeä. Vähän niin kuin miksi ei saisi? No, en mä tiedä. Saa. Miehet saa itkeä. Miehet saa itkeä, kyllä. Mutta siis varmaan se on ollut aina se. Mutta kyllä mä oon purkanut. Mä myös itken aika helposti elokuvissa, jos joku itkee ihan hirveästi. Joo, se, mä otan sen siitä. Mutta myös ihan oikeista asioista, eli omista tunteista, murheista ja tommosista olen itkenyt ja surullisista uutisista, että mä käsittelen sen sitä kautta. Ja itse asiassa on ihan pari videotakin, missä saatan tirauttaa kyyneleen. Eli nyt jos mä olisin kattonut sun videota enemmän, no, mutta aika paljon enemmän olisin joutunut ihan tosi kauan sitten viimeksi. Mutta
Mutta just on kertonut jostain vaikka jonkun lähimmäisen poismenosta tai jotain tällaista, niin sit mä oon niinku purkanut niitä mun omia ajatuksia, murheet sen asian tiimolta mun videolle. Kun on aika avoimesti jakanut sen juttuun, niin siinä on saattanut päästä. Mutta kyllä, mä itken kyllä. Sä oot tosi viisas. Oikeesti. Mä tykkään tosi viisas, paljon. koska mä itken vain. Niin, koska mun mielestä se on semmoinen tapa, mikä on vähän niinku aliarvostettu. Tiedätkö? No joo. Tai että itse ajattelen, tää itse asiassa varmaan kertoo musta enemmän kuin suusta tää kysymys. Näin käy tässä pelissä. Eli se oli väärin kanssa. Mut onneksi oli väärin. Mä oon tosi tyytyväinen, että mä olin väärässä. Okei, no mun viimeinen. Sä et kadu mitään tässä elämässä, sä vaan koet, että negatiiviset sattumukset, mitä on joskus tapahtunut, voi kääntää voitoksi, että sä oot päässyt niistä yli. Tää on niinku ding ding oikein. Mutta tää on niinku enemmän silleen, että mä oon niinku päättänyt myöskin noin. Että siitä niin kuin syystä, että on nyt nähnyt, että semmoiset asiat, mitkä ei niin kuin silloin näyttänyt kauhean semmoisilta jotenkin hyviltä tai niin kuin pelkästään tosi hyviltä, niin että niistä on itse asiassa ne on niin kuin muokannut musta mut. Niin se antaa semmoista niin kuin uskoa myös siihen, että vaikka olisi välillä vähän huonoa tai paskaa. Niin, kaikki noi, mitä mä olin nyt tässä tänään ottanut väittämiksi, niin on oikeastaan sen perusteella luotu, kun mä oon tavannut sut muutaman kerran, ollaan juteltukin ja sitten katsonut sun YouTube-kanavaa. Että sieltä niinku oikeasti välittyy tosi isosti se positiivisuus ja semmoiset niinku tietynlaiset ajatukset ja sun oma asenne elämää kohtaan, niin sit sitä kautta mä ajattelin, että nää olisi aika niinku ehkä hit. Ja aika hyvin osukin moni kohdalle. Nämä kysymykset kertovat susta oikeasti sellaisen, että vitsi, niinku iso suositus, että niinku Eetu, vitsi. Kiitos. Ihania kysymyksiä. Mutta sä oot tyytyväinen. Aivan sairaan tyytyväinen, mä oon aivan tulessa. Seuraavalla videolla me katsoo, tulee 2 kysymystä, mitä saadaan esittää toisiltamme. Elikkä next video, kiitos, heippa, next video. Moi moi.